No niin, tervetuloa uuden videon pariin, ja tänään mä näytän teille yhden videon. Otin kännykällä nopeasti pienen videon pätkän. Mä näytän teille, että milloin mä aloin tekemään muuttoa täällä vanhalla kämpällä. Tänään kävin kirjoittanut tuon vuokrasopimuksen ja näin. Kyllä on 5/5. Eipä mennä videolle. No voi perkele. Mitä se video? No niin. Tässä tää on väärin päin, mutta kuten näette, aika hyvältä näyttää. Että niin. Ensimmäinen. En ole koskaan juonut maitoa. Maito. Hyi, helppo. Eikä juo. Ja onko tämä näytä vähän. Siinä näkyy meikäläisen kädet aika tiuhaan tahtiin. Ja hyvä. Toimii. Voi päivä on helvetti. Kyllä tää tupettaminen on ihan vitun vaikeeta. Noin. Vanha maito menee viemäriin. Ja näin. Siinä on missikin suoja. Täällä löytyy Ville. Ville on äijä. Ja siinä on taas työtä. Koko keittiö on siivottu. Siihen matkalaukussa on mulla kaikki vaatteet, mitä mä omistan. Ja näin. Ja kai mä jotain keksin tälle, että näin. Ja laittakaa kommenttia myös siitä, että millain tää video on editoitu. Joten aletaan editoimaan. Kiitti, että katsoit videon. Toi oli ehkä viimeisin video täältä. Ja sitten voi perkele. Halo. Niin. Joten tilaa kanava, jos tän täältä alhaalta ja kello päälle ja näin, niin katsellaan.